Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskus täällä. Ja nyt ennen kuin mennään tähän kommentoriin, niin kerrotaan vähän tästä gameplaystä. Elikkä tässä meidän kanavalla tässä taustalla nähdään nytten tuota Double Map Domessa MPSSkalla. Ja tää ensimmäinen mobi on aika ebin, koska meitä vastassa oli 3-4 parti suomalaisia. Ja ennen kuin me mentiin tähän peliin, niin ne väitti, että ne muopittaa meidät kaikki tässä pelissä. Mutta taisi käydä vähän toisin päin. Elikkä meikä muopitti ne. Ja nää vastustajat oli ihan jees pelaamaan kumminkin. Niin tää eka muop oli aika hias. Että me kotti vähän varovaisemmin ja rauhallisemmin tuossa. Että mie saan varmasti tän muopin ja mie saan muopitettua ne. Mutta sitten kun meikä laittoi tuon muopin, niin ne kaikki liivas saman tien. Ja mie vein sitten vielä yhden muopin tässä matsissa. Elikkä tästä tuli double. Mutta mie en kumminkaan laske sitä doble-muobia niin kuin näitä vastaan. Mutta meikä veti kumminkin ensimmäisen muobin niitä vastaan. Ja sitten tänne joonas joitakin tyyppejä. Vein sitten vielä yhden muobin tuohon peliin. Mutta tää kommentori myös Team Liken kanavalla. Elikkä tässä taustalla pyörii Team Liken kanavalla meikän maailman toinen ja Suomen ensimmäinen triple TDA-muobi. Elikkä tää gameplay löytyy nyt Team Liken kanavalta. Mutta mennään nyt tähän kommentaryyn. Elikkä viime vuonna, kun meikä oli Turkissa, niin oli niinku 1-2 päivää ennen kuin me lähdettiin sieltä, niin meikä ja mun iskä sairastutti ihan helvetin pahasti semmoseen johonkin virukseen, mikä siellä oli, joka oli luultavasti tullut ruuvista, ainakin lääkäri sanoi niin. Niin meikän iskellä ja mun oli ihan jumalaton ripuli, oksennustauti ja 38 asteen kuume. Ja silloin se oli yhtä helvettiä siellä Turkissa, kun Turkissa on normaalisti jokin 40 astetta lämmintä joka päivä. Ja sitten siihen vielä 30 asteen ruumiin lämpö, niin se oli aika pirun kuuma. Niin mennään nyt suoraan tähän parhaimpaan kohtaan, mitä kävi siinä. Niin kun oli viimeinen päivä siellä Turkissa, meikä heräsi ensimmäisenä meidän perheestä. Ja oli siis niinku, meikä oli ihan helvetin pirreä ja mä ajattelin, että mulla ei ole enää yhtään mitään. Ja meikä sitten mulla oli puhelin niinku tuolla sängyn tuolla jalkopäässä. Tai niinku semmosella lipastolla, joka oli tuolla sängyn jalkopäässä. Niin kumminkin meikä hiissas perseen sinne sängyn päätyyn. Ja meikä oli siis pelkillä boksereilla siinä. Ja liuutin sen perseen niinku sinne jalkopäähän. Ja otin sitten sen puhelimen kättä ja katsoin kelloa. Niin kello oli 6. Ja ajattelin, että pakko kai se on mennä vielä nukkumaan. Ja samalla, kun meikä lähti siitä takaisin päin, meikä pieras siinä samalla. Ja siis mie en ajatellut yhtä, että se olisi tullut mitenkään housuun se paska tai näin. Mutta meikä meni sitten vähäksi aikaa makkaan siihen. Aloin haista, että miten täällä haisee näin paska? Ja siis oikeesti mulla oli tullut paskat housuun. Ja siis sitä paskaa oli ihan jumalattomasti kunnon kinokset siellä housuissa. Sitä oli tietenkin tullut läpi housusta siihen lakanalle sekä patjaan. Nousin sitten siitä, kävin nakkaamassa bokserit roskiin, koska ne oli ihan paskasena, en enää voinut käyttää. Ja hain sitten toiset bokserit, tietenkin kävin suihkussa pesemässä perseen ja itteni, koska oli muutenkin niin kuuma. Niin kumminkin sitten sitten meikä herätti vaan nuo vanhemmat ja sanoin, että mulla oli tullut paskat housuun, että meikä kävi suihkussa vähän nää bokserit, mutta mun tuo lakana ja patja on ihan paskassa. Niin mä otettiin sitten tuo lakana pois ja sitten me ei yhtään tiedä, mitä meikä tekee siinä. Meikä sitten käänsi sen patjan toisin päin ja ne paskat oli sitten niinku siellä niinku kyllä varmaan tiedätte, vaihoin tuon saatanan patjan toisin päin, niin ne paskat meni sinne niinku sängyn siihen toiselle puolelle. Että me sitten mun äiti lähti käymään niinku apteekissa siellä Turkissa ja haki jotakin lääkkeitä, että saisi ripulia pois ja näin, että pääsisi lentokoneella kumminkin Suomeen. Mutta sitten tapahtui vielä toinen juttu, kun oltiin päästy sieltä pois ja ihan by the way, saattoi olla ihan mukavaa niiden siivoojien niinku ottaa ne paskaset lakanat ja kaikki sieltä pois, että siis se oli ihan paskassa se patja siellä, että varmaan joutui nakkaan koko helvetin sängyn roskiin siellä Turkissa, mutta kumminkin siitä on aikaa, ei siinä voinut muuta tehdä. Mutta kumminkin sitten kun oltiin päästy sieltä Turkista niin kuin sinne lentokentälle, niin siellä tapahtui kaikista paskinnuttu, että mulla ei niin kuin enää ollut paskahätä tai tämmöistä näin, että mulla ei ollut niin kuin ripuli kovinkaan enää, niin mie sitten kun laitettiin ne passit siinä ja mentiin sitten johonkin ne matkalaukut laittamaan sinne, niin kuin, että ne menee sinne lentokoneen ruumaan. Niin siinä vaiheessa mulla alkoi oksettaa ihan jumalattomasti. Ja mun äiti sitten sanoi, että koita äkkiä juosta niin kuin ulos. Mutta tietenkään siinä vaiheessa se ei muistanut, että enää ei pääse ulos, koska me ollaan tarkastettu ne passit ja näin. Että siitä ei pääse enää mihinkään muuhun kuin vessaan. Ja vessaohinkin oli ihan helvetin pitkä matka. Niin mulla ei ollut mitään mahdollisuutta. Mä olin samana päivänä tai samana niin kuin kesänä ostanut
Etelä-Suomesta semmoisen ihan helvetin hienon DC:n huppari, joka maksoi 80, niin mulla ei ollut mitään muuta mahdollisuutta kuin oksentaa sen DC:n huppari täyteen. Meikä laittoi sen niinku semmoisen kääreeseen ja oksensi sen ihan täyteen oksennusta. Ja sitten se lentovirkailija katsoi ihan silmät pyöränsä, että ei saatana. Ja se niinku antoi sitten mulle sen jonkun semmoisen helvetin ison lentokassipussin. Ja me laitoin sen hupparin sitten sinne ja lähdin sitten vessaan kävelemään sinne, kun me käytin sanoa, että meidän vessaan, me laitan aina matkailuun, kun tullaan siihen vessaan ovelle sitten. Niin kävin sitten paskelaan, saman tien mulla alkoi tulla ihan jumalattomasti ripulia, oksennusta, meikä niinku aina välillä niinku paskoin, sitten nousin siihen menin niinku toisinpäin siihen vessanpöntölle, oksensin, sitten menin taas paskalle, ja sitä tuli koko ajan vaan lisää, se ei, siis aivan kun se ei olisi niinku loppunut, ja mie en ollut niinku syönyt yhteen viiva kahteen päivän yhtään mitään, koska mie en voinut syödä, mulla tuli kaikki ulos, mitä meikä vaan pysty syömään, tai söin, mutta kumminkin se sitten, kun päästin Suomeen, meikä oksensi vielä siinä lentokoneessa, kun oltiin menossa Suomeen yhden kerran, ja sain kumminkin syötyä niitä lentokoneen ruokia siinä vähäsen. Sitten kun päästin Suomeen, niin mulla kesti vielä viikon tuo juttu, että mulla tuli ripulia, siis mulla tuli pelkkää vettä perseestä, semmoista vesipaskalillua tuli sieltä perseestä pelkästään yhden viikon, ja sitten käytiin lääkärissä, ja siis saman tien, se loppu, saman tien kun mentiin lääkäriin, niin se loppu yhtäkkiä, ja multa ehitti ottaa kaikki paskanäytteet ja tämmöset, ja siellä sitten lääkärit totesi, että tää on joku erittäin niinku harvinainen joku virus, en nyt muista mikä sen nimi oli, mutta se tulee siis pelkistä ruuista, että se oli todellakin niinku aika paska reissu tuolla Turkista, ja katsotaan nytten. Toivottavasti ei tule samanlaista, kun tässä kesällä pitää lähteä uusiksi sinne, tai niin kuin lähdetään sinne käymään uusiksi. Toivottavasti ei tule samanlaista virusta takaisin. Mutta kumminkin, toivottavasti tykkäsitte tästä kommentoista. Painakaa tykkää nappia ja kommentoikaa, jos nauroitte edes vähän sen tässä kommentoissa. Ja kommentoikaa myös, onko teillä mitään tämmöistä samanlaista tapausta tullut Turkissa tai missään muualla ulkomailla, että te olette saaneet ruoasta jonkun ruokamyrkytyksen tai jotakin. Mutta mulla ei tällä kertaa enempää. Tilatkaa meidän kanava ja se olisi ensi kertaan. Morjens!